No moro! Tää olisi tämmönen pikku purkuhomma. Eli mä taas sitten puran tämän asennuksen. Ja juuri tämä sitten liittyy siihen moottorivideoon. Eli tässä mä sitten tein joskus sen suunnanvaihtokytkenen tossa. Tossa oli ne merkkivalot, resettipainike. Sitten tästä mä purin jo sen tämän se painonappihomman, että vasemmalle ja oikealle. Ja sitten se muutettiin näin, että se onkin sitten täällä. Tossa oli näin, että tosta oli vasemmalle, tossa oli oikealle se homma näin. No sitten tässä on semmonen homma, että näitä purkuhommiakin tulee joskus sitten siellä jossakin työmaakohteissa. Joku saneerauskohde, eli remonttikohde on nyt tässä. Niin vaikka näyttää siltä, että siellä ei ole mitään jännitteitä yhtään missään, niin kyllä ne pitää silti niin kuin tarkistaa. Niin sitten se oikea työkalu on tämä jännitteen eli piippari tai dusballi on tässä. No se nyt sitten tuottaa semmoisen toisenlaisen ongelman, että jos nyt sitten toi testeripiippari on niinku rikki, että se ei näytä mitään, tai sulla on tämmönen joku aatamiaikainen dusballi. Näistä mä tein semmosen oman videonkin joskus, miten nämä niinku toimii, nämä vanhat mallit, ja toimiiko ne, siis tämä äskeinen tossa oli, että toimiiko se tai tämä ja pari kolme muuta, että toimiiko ne ilman pattereita, että piippaako ne, näyttääkö ne täällä mitään niinku jännitteitä, niin se pitää varmistaa. No, toinen vaihtoehto on se, että on yleismittari, mutta niin tämäkään ei ole luotettava. Nimittäin tässä on monta semmoista vaaranpaikkaa. Vaikkapa näin. Laittaa tohon tasajännitealueelle sen. Näin tossa. Ja mittaa sitten sillä jostakin tuolta mittaa nyt näin. Näyttää nollaa. Menee töihin. Niin on sitten siinä sähköiskuvaara. Tai sitten, että laittaa jollakin tavalla joku muu täällä tai pistää johdot jollakin tavalla toisin täällä. Niin ei ole hyvä juttu. Että kyllä se on näin, että tämmönen nykyaikainen jännitteenkoestin varmistettuna, että se toimii. No miten se varmistettiin? Okei, tehdään näin, että pitää löytää joku pistorasia, missä on varmuudella jännite. Okei, no tässä sitten on. Ja sit vaan tosta tonne testaus. Näin. Okei, siellä näyttää. Tossa näyttää 230 on näin. Katso vielä, että tästä nousee nämä ledit tonne. Nimittäin se on monesti on näin, että porukka luulee, että tekee sen näin, että tästä ainoastaan tämän tai piippaushomman tää näin. Että se kertoisi meille sen, että myös tämä täällä toimii. Kyllähän tämä kertoo, että tämä ylipäänsä toimii jollakin tavalla, mutta myöskin tämä näin testaus tosta tonne pistorasiaan, homma toimii ja voidaan varmistua siitä, että juuri tämä toimii. Ja sehän oli ihan normaali juttu, että sähköalan ammattihenkilöt, vaikka minä, niin tehdään töitä siten, että jännitteet tässä olisi päällä ja tämä tässä on pois. Ja se homman nimi on se, että vaikka sitten minä tai tässä joku muu asentaja tästä tulee paikalle, niin se tietää sen, että koskemalla täällä väärään paikkaan voi tulla sähköisku. Okei. No joo. Nyt tämä työkohde, mikä mulla nyt tässä sitten on, testilevy, mä näen tossa jo suoraan, että tossa mulla on koje vastake tossa. Ei sen tuu mitään. Mutta sehän oli näin, että näitä videoita kuvatessani mä olen ottanut yhden sähköiskun sitten siellä. Ja mä kerroinkin sen asian, se oli semmonen video, missä oli 4 kappaletta sähköisku, mitä mä olen saanut. Ja mä kerroin, mitä siinä kävi. Ja sehän oli näin, että mulla oli tässä, oli ollut, tässä kohtaa oli lamppu, sitten oli himmennin vieressä. Oli hyvä meininki, kaunis päivä, oli hyvä onnistunut tämmönen kuvauspätkä siinä. Ja unohdin laittaa tästä näin. Se oli näin, tämä oli päällä, toi oli päällä, vikari oli päällä, sulake oli päällä, on näin. Ja unohdin pistää ne alas. Ja siitä tuli pikku tälli, on näin. Niin se aina vähän muistuttaa sitten siellä.
On näin. No joo. Tästä pistän nämä alas näin. Ja nyt mä tuossa sitten suoritan sen jännitteettömän potaamisen. Tehdään näin. Eli periaatteessa semmonen joku mesta, mikä nyt olisi, niin tässä olisi ehkä jännite. Tämä tuleva täällä, tossa, tästä tulisi kaapeli jostakin tuolta, niin tässä voisi olla jännite. Mutta tää on tässä pois päältä. Ja tähänkin nimittäin saako siihen jonkun lukon? Kyllä saa. Tästäkin saa näin, että siellä, tämäkin tossa saisi niinku lukon läpi tosta. Tai jonkun semmoisen piuhanpätkän ja siihen semmonen kyltti, että älä kytke. Siellä työkäynnissä. Joka on. Se on vähän tämän näköinen. Tää on tämmönen iso malli. Laittaisi tohon sen näin ja sitten siinä, että älä kytke työkäynnissä. Tämmönen homma. Niitä on olemassa semmosia niinku tämmösiä ihan pieniä lappuja myöskin tossa. Olis näin. No joo. Elikkä tosta toi pois päältä. Näin. Noin. Pistää siihen tossa. Taas johdonpätkä läpi täältä. Ja vaikkapa tämä sitten tästä myöskin läpi näin. Älä kytkä työkäynnissä. On tommonen. No sitten tosta tämä piippari, mikä juuri havaittiin toimivaksi, niin teen sen näin. Nimittäin, kyllä semmonenkin on mahdollista, että vaikka tämä tässä on pois päältä, tämä näin, niin jännite voi tulla jostakin muualta. Kyllä se on näin. Varsinkin tänä päivänä, kun on aurinkosähköjärjestelmiä, niin silloin siellä voi olla jonkinnäköinen jännite siellä niin kuin lähtöväässä jossakin siellä. Kyllä täysin mahdollista on. Joku moottori vielä pyörii, joku muu tämmönen juttu siellä voi olla, niin voi tulla semmoinen, että siellä kuitenkin sitä jännite. Ei se välttämättä ole sitten tämä niin kuin täyslaati, mikä täällä on joku. No joo. Eikä tosta katsomaan näin, että tästähän tulee, täältä tuli L1, 2, 3, meni tonne, näin, mittaan tosta 1, 2 välissä. Ja näitä pitää niinku pikkusen painaa tonne, et ei semmonen vaan tämmönen pikku, tämmönen vaan tonne, tosta painaa tossa se kunnolla, näin, 1, 2, 1, 3, 2, 3, joo, ei tullut mitään. Sitten vielä jatkuu, otan tästä sitten näin, että 0, toi, täällä 0, 1, 2 ja 3. Ja sitten tässä on vielä se homma, että oli semmoinen sanonta, että oli vikavirrattu joku asia. Niin sehän niin kuin oli vähän väärin tämä sanontanakin jo, mutta se on vaan tämmöinen, mikä siellä pyörii. Että toinen oli, mikä tää oli. Tämä näin. Eli vikavirran nollakisko, niin mä teen saman homman nyt tänne. Mittaan tosta. 1, 2 ja 3. Ei oo mitään sielläkään. Ja vielä kerran lähden alusta tosta maalastukseen. 1, 2 ja sitten 3. Otan tästä näin. Ei tullut mitään. Ja vielä teen näin, että 0 ja maa. Ja sitten tämä toinen puoli 0 ja maa. Olisi tästä mitattuna tämmönen homma. Ja sitten mä teen vielä, jos oikein haluan varmistaa nyt näin, että oliko se viimeisinkin mittaus, niin mä en sitten mene, mulla on täällä pistorasia, niin okei. Tossa mittari toimii, on näin. Aivan muuten. En mä muistanutkaan, niin mullahan oli jo semmonen esittelyvideo. Oli tämmönen tässä. Tää näin. Niin tähän kun laittoi sitten tässä. Laittaa tohon näin. Täällä on, pistää tosta tohon ja tähän näyttää tuolla 230. Tämmönen proving unitti. Tää pystyy koittamaan sitten näin. Onko sitten myöskin toi testeri kunnossa? Oli. Selvä. Noin, lähdetään tämmöstä purkamaan tätä koppaa tässä ja tämä tässä on Fiboxin tämmönen kotelo. Made in Finland. Hyvä. Niin jos joku huono puoli pitää näistä löytyy, niin se nimittäin on nimenomaan nämä tässä. No joo, siellä koulumaailmassa, niin ehkä porukka runttaa näitä vähän ehkä enemmän kiinni. Tästä nimittäin lähtee se kierre vähän niinku tosta. Ei kierre, vaan tämä menee pyöreäksi tämä kanta niinku tossa.
että se niin varsinkin tässä on käynyt silloin, olen ehkä se itse tehnyt. No joo, tässä tällä tavalla. Ja sitten otetaan tämä auki. Toi. Tämä auki. Sitten tämä viimeinenkin tästä vähän auki. Noin. Ja sit käy sillä tavalla, että tämä tästä niinku lähtee pois. Ja tämähän tuli näin, että tässä oli merkkilampuja nämä jortun täällä. Ja nyt mä irrotan tästä ne tuolta. Okei, tosta. Tää on hyvä tämmönen vihaan tämmönen magasiinimalli. Tuolta joku ruuvari. Kato. Voidaan ottaa tosta toi iso ristipää. Sitten vaan tosta noin ruuvit täältä auki. Otetaan vähän ruuveja auki. Näin. Ja niin tästä lähdetään vähän katsomaan. Tässä on tullut muuten näiden videoiden aikaan tullut semmonen asia, että kun siellä YouTubessa on näitä muita tämmöisiä tekniikan alan YouTubettajia, mä nyt en koe olevani semmonen tubettaja, kun siellä nyt on nämä mä itse arvostan tosi paljon semmoista kuin Hydraulic Press Channelia. Se kaveri on keksinyt nimittäin tosi hienon semmoisen asian, mitä jaksaa katsoa. Mä itse katsonut niin monesti siellä niin, ehkäpä se mun tämmönen niinku teema osittain on semmonen asia, että kun mä puhun tämmöistä turkulaista murretta, on niinku näin. Ehkäpä se on vähän niinku tossa, ehkäpä se on vähän niinku lieventynyt tässä niinku näinä hetkinä, mutta sitä aina vähän voi viljellä väliin. Jollakin tavalla. Mutta en mä jotenkin niinku ehkä osaa tai halua käyttää semmosia typeriä sanoja, mitä siellä on olemassa. Niinku mikä ei tarkoita mitään muuta, kun täällä asuvat tietää. En mä semmosia käytä. Ehkäpä tämä nuotti tai tämä mitä käyttää, niin se on niinku semmonen asia. Noniin. Tämä tässä on sitten purettu. Ja sitten tässä oli semmonen homma, että oli tämmöistä spiraali. Niin, mä otan tämän tästä pois. Ehkäpä mä joskus käytän nämä jossakin toisessa asennuksessa. En oikein tiedä vielä mitään. Nimittäin semmonen niinku asia, että piti niinku tehdä tähän joskus se tähtikolmio käynnistys. Mutta se vähän niinku tässä jäi ehkäpä, koska niitä moottoreita, se on se koko kysymys. Siis se on semmonen ihan hirvittävän kokoinen niin siis se pienin malli, mitä voi tähtikolmio käynnistää. No varmaan semmosia pienempikin on, mutta en tähän hätää semmoista saanut. Ja mä tein näitä hanketta, videoita tästä itsekseni, niin mulla ei ole maheksia ja kaikki mahdollisia tarvikkeisiin tossa sitten ollut. On semmonen homma, semmonen asia. No siellä sitten YouTubessa on tosi hyviä niin näitä tekniikan alan tubettajia. Siellä on Metsämäni. On tosi hauska katsoa sitten niitä sen videoita siellä. Ja siinä on varmaan semmonen niin linja pitää valita. Että mitä mä joskus aikaisemminkin tuossa sanoin. Ja on kysytty monet kerrat, että minkä takia mä en teen näitä hommia tässä omilla kasvoillani. Että mä siinä, niin. Ehkä se on semmonen homma, että kun näissä töissä, mitä täällä nyt teen, täällä ei mikään ei räjähdä, mikään ei pamaada, ei tapahdu mitään. Omalla tavallaan tapahtuu, mutta se on semmoista toisenlaista. Että joku ajattelee, onko tämä semmoista semmoista hukilinjaa. Näin. Ehkä se menisi semmoinen, sen mäkin tiedä. Tää oli hyvä. Tää oli Fluke-pihdit. Tämmöistä näin erittäin hyvä. Madein Kerman. No joo. Et semmonen. Mutta ehkäpä se pitää erottautua jollakin tavalla, niin tämä teema, nämä asennustyöt, tämä hommat tässä, niin ei semmoista ollut. No nyt on. Ja mä sen sitten tein. No joo. Ja sitten tämmöstä näin, että sit on tullut joskus niin, että olenko saanut koskaan näistä videoista palautetta? No olen saanut vaikka miten paljon. Pääosa on ollut ihan hyvää. Mutta on tullut myöskin niitä, että opettele puhumaan tai älä puhu tuommoista murretta tai jotakin näitä. En mä aio tässä mitenkään nyt sit muuttua joku muu murre, kun se on mun tämä tapa tehdä näitä tällä tavalla.
kaikki on varmaan joskus käynyt täällä päin Suomeen. Sä menet käymään kun pitää sittarissa ja puhuu jokainen tällä tavalla. Menet hakemaan sen piispan munkin. Sitten alkaa semmonen keskustelu varmaan, että ei se mikään piispan munkki ole, kun se on Berliinin munkki. Ei todellakaan ole, kun se on piispan munkki. Se perusmunkki, missä on ne niinku punaisen värinen pinta. Se on piispan munkki. Ja tämä asia on nyt päätetty. Siitähän käydään keskusteluita jopa tuolla jossakin sanomalehdissä saakka, että kumpi se sitten on. Niin ehkä totuus nyt sitten ei varmaan semmoista ketään tiedä. Että onko se sitten niin tämä, että jossakin päin maailmaa se on Berliinin munkki. Mutta täällä se on piispamunkki. Sä menet sanomaan, että ei sul mitään piispamunkkeja olisi. No kyllä varmaan on, mutta jos sä menet sanomaan tuolla tavalla jossakin muualla päin Suomeen. Sä menet jonnekin, minne sä menet? Sä menet Kuopiooseen. Sanot, että ei sul mitään piispiksi olisi. Niin ei se varmaan ymmärrä mitä niin kuin sanottiin. Koska niin kuin täällä päin Suomeen sanotaan niin kuin se kysymys kuuluu sanoa sillain niin kuin käänteisesti, että ei sul mitään jotta olisi, niin sit se niin kuin on niin kuin näin. Että sä menet jonnekin, niin. Mutta jos sä menet niin kuin ihan peruskauppaan tuossa kysymään, että vai hakee maitoa, niin se ei toimi siinä. Se pitää olla vähän joku semmonen erilainen joku tuote. Vaikkapa joku semmonen, että sä menet jonnekin työkalukauppaan tossa noin, että ei sul mitään laadukkaita sivuleikkureja olisi. Sitten tulee joku tämmöstä tässä käteen, niin näin, tässä olisi hyvät. Otatko sä nämä? No nämä mä otin. No toinen vaihtoehto, mitä mulla tässä on ollut. Nämä oli mulla aikaisemmin käytössä. Nämä oli vahkot. On tossa. Tässä on hyvä puoli se, että näitä on olemassa mun muistaakseni 3 eri kokoa. Että tämä on se perusmalli, se niin keskimmäinen koko. Että on olemassa semmoinen vähän isompi, sitten semmoinen aika pieni, se on aika näppärä. On niin kuin näin. No siitä tuli vielä mieleen, kun mä joskus tässä näin, että mä kävin tuossa yhdessä kaupassa ja katsoin, että oli semmoinen kuin Knipex, siis se pihtimerkki, niin nämä näin. Aivan loistavat. Siis tämmöiset pienet näppärät pihit. Toimii niin kuin samalla tavalla kuin tämä sama homma on niin kuin näin. Että sä menet jonnekin, että ei sulla mitään semmosia pieniä knipeksejä olisi. No sitten semmoiseen johonkin isompiin hommiin on myöskin mulla sitten tästä tämmöiset, mä jos tarvitsee jossakin hommissa. Ehkäpä ajattelee, että no joo, ehkäpä tämmönen tässä on johonkin nyt sitten, jos vaikka harrastaa mitä onkaan joku asia, niin sitten niin saa isompaa vaikka holkkitivistä kiinni, mutta sitten se, että kun tämmönenkin tässä, näillä mä oon tehnyt sitten nää niin tämmöistä näin tossa, että mahtuu työkalu tohon nyt vaikka vyöhön kiinni ja pystyy holkkitivistä kiristämään, vaikka miten iso jos haluu. Näin. No niin, mennään taas asiaan. Okei, no niin, sitten tässä niin mä otan seuraava pois tästä nämä apureleet, apukoskettimet. Tossa on näin ja tosta oli näin tuolta. Ja sitten tässä näin, että siellä jossakin koulumaailmassa, kun siellä on niin näitä videot katsoo myöskin moni opettaja. Ja mä olen kertonut myös monesti, että siis mähän olen opettaja myöskin. Se mun oikea työ, mitä mä teen täällä päivisin, mä olen opettaja ammattikoulussa siis. Niin on semmonen homma, että tässä kun joku purkaa, niin sitten nämä kaikki leviäks jonnekin tonne. Viekää ne jonnekin oikeisiin hyllyköihin ja säästäkää sen opettajan aikaa sitten siinä. On näin. Otanpa tämän tästä pois. On näin. No sitten tämä eräs toinen tämmönen turkulainen juttu, mikä on tässä, mikä mulla nimittäin myöskin tonne kirjaan on päässyt vahingossa lipsahtamaan, on semmonen sana kuin ketä. Niin mitä tarkoittaa semmonen kuin ketä? Niin se nyt on näin, että täällä päin Suomeen sanotaan, että ketä sä olet, tai ketä se oli, joku tuolla oli, niin se nyt on oikeesti kukaan. Mutta se nyt sit tulee niin paljon helposti. Ja tossa sitten kerran, sitten mä oikoluin sitä kirjaa, semmoista, siis se oranssikaatinen kirja, missä on niitä asennusharjoituksia. Ja
konetekniikkaa, niin siellä mulla oli semmonen juttu. Pikkuhetki. Nimittäin tässä lukee mulla näin, että ketä tahansa ei saa tehdä töikseen asennuksia. On tämmönen homma. Sinne pääsi livahtamaan. No joo. Ehkä mä sen vaihdan joskus, kun sen ei oo sitä oikeeta suomea. Semmonen homma. No niin, homma jatkuu tässä. Ja ajattelin, mä otan tosta noita johtoja sitten pois tosta ylhäältä. Näin on täältä irti. No joo, mä voisin ottaa kyllä tästä nämä apukoskettimet niinku toies. Tossa oli näin, ja tämähän lähtee pois. Tämä pieni klipsu, mikä tässä on näin, tosta ylös ja vetää se näin. Tuolta tonne ja sitten jostakin taas ruuvari näin. Tuosta L1, 2, 3 pois. On näin. Joo, se on tuolla kun jokaisessa päin maailmaa ja Suomessa niin on erilaisia tapoja puhua. Niin ehkäpä tämä niin mun tavaramerkki on ollut tämä näin, että ehkä se vähän lieventynyt kyllä tässä näin, että ei sitten ihan niin paljon puhu tuossa sitten turkulaisittain, mutta aina silloin tällöin on semmonen asia. No se mikä mua myöskin tuossa ilahduttaa, niin tässä joskus on käynyt semmonen asia, että mä olen ollut tuolla jossakin missä olenkaan mennyt, niin jutellut sitten siellä jollekin ja että sanois, että ei me niinku tunneta mistään, mutta mistä mä niinku sut niinku tiedän ja että mä sanon, että no voi olla siitä, koska mä olen tehnyt semmosia sähkövideoja, niin niinku siitä sitten joku niinku tunnisti. Nyt tuli muuta liian iso ruuvari tuolta oikea ja riviliitin malli. Niin se niinku lämmitti mieltä, että joku sitten tunnisti siellä, että ai sä olet se, kun niitä sähkövideot tekee. Mä sanoisin, että Juusalle minä tossa. Riviliittimet on tällainen. Noniin. Se on periaatteessa sillä lailla, että ehkä siellä on ehkä enemmän käytössä siellä automaation puolella, mutta totta kai tulee myös esiin vähän väliä myös näissä hommissa tässä. Jos sitten joku päätyy tonne keskusvalmistukseen töihin, niin siellä tulee sitten vastaan niitä ehkäpä sitten enemmän. Mä taas vaihdan ton ruuvarin tosta. Noniin, tämä oli ehkä semmonen parempi tohon ja sitten tuolta vielä nämä muut. Ehkä riviliittimissä semmonen, että niitä valmistajia on olemassa niinku tuolla miljoona erilaista, niin katsoo sitten siellä, että mikä mulla oli tässä, että on nämä nimilaput tässä, tuon numerohommat tossa, että ne on niinku oikeet. Että tässä nimittäin oli, että tämä yläpuoli, mikä täällä on, kohta mennään sinne, niin siellä oli jonkun toisen valmistajan noi numerot, eikä tämän. No joo. Sitten tosta mä irrotan nämä riviliittimet tässä. Niin siellä on kyllä, YouTubessa on tosi paljon noita hauskoja kanavia tähän niinku tekniikkaan liittyviä on sitten siellä ja semmonen homma, että tulisi joku tämmönen ammattilaisten tubekoni. Että siellä olisi sitten niinku just tämä näin hydraulic press channelia ja sitten ehkä joku metsämäni ja sit mä olisin kanssa siellä ehkä, olisi hauska. Tosta otan pois ja sit mulla on tässä alla tämmönen, mulla on tommonen pieni koppa tossa, minne mä heitän nämä piuhat tässä tuolla ja sitten tuosta vielä auki. Mä muuten vaihdan tosta jonkun ristipään jostakin, jos löytyisi tuolta noi auki. Nämä tuolta ja sitten niin aivan tässä oli tämä homma, että tässä oli tämä lämpöreleen liitos, oli nyt vaan näillä kiinni. Ja se oli vähän mun pieni mysteeri, että miten ne niinku sai tonne alle menemään nämä tästä ne langat tonne, siis se vaiheiden vaihtojuttu oli siellä. No joo. Tuolta mä otan vähän pois. Näin.
Noin, ja nyt mä otan sitten tuosta, otan tästä sitten pois täältä näitä riviliittimiä. Mä nyt muistan joskus semmoisen homman, kun mä olen ollut tuolla jossakin, kun olin joskus oikeassa töissä sähköasentajana, niin oli semmonen yksi tapaus, kun semmonen asentaja niin ei suostunut käyttämään ruuvaria näissä riviliittimissä. Että hän halusi käyttää ainoastaan semmoista väänintä niissä. Semmoista väänintä haettiin sitten sieltä kissojen koirien kanssa ja se homma nimittäin olisi tullut tehtyä ihan sekunnissa, niin ei kelvannut mikään muu kuin se. No joo. Sitten kun säkin päädyt siellä joskus tonne työmaalle, siellä on paljon porukkaa, paljon tekijää, paljon tekemistä, niin kaiken näköistä tulevasta. Et semmonen. Sitten tosta toi nämä riviliittimet. Ja siis maadotusriviliittimessä oli semmonen ominaisuus, että siellä on vielä kolmaskin ruuvi tuolla, niin se niinku lukitsee sen koko homman tohon periaatteessa tähän tohon dinikiskoon, mikä täällä pohjalla on, jotta sekin maadottuisi. Samalla tässä ja tossakin sitten on semmonen. Ja otan tästä tämän näin pois tuolta noin. Olisiko täällä vielä johto? Noin. Otan nämä pois tästä. Noin. Nämä pois tuolta. Sitten siellä on vielä noi käyttösähköt näille kontaktoreille. Tosta ne pois. Et semmonen asia. Näin. Tämä alkaa olemaan aika pitkälti purettu. Tossa on vielä joku juttu kiinni. Ja ehkäpä siellä pitää niinku tuolla, nyt kun siellä tupessa on monenlaista tekijää, asentajaa siellä, niin niillä on kaikilla joku tämmönen niinku teema, mihin sitten niinku näin, niin en tiedä mahtaako siellä olla joku vaan tämmönen aihe, kun on niinku turkulaisia tekemässä. Voi olla, että on. Sitten tosta holkkitiivistit auki. Noin. Sitten täältä ylhäältä sama juttu. Pitääkö tuohon ottaa? No, nämä lähti käsiltä tästä pois. Näin ja tossa. Nyt periaatteessa tämä koppa tässä olisi niinku tyhjä. Siellä on mitään. Ja sitten mä siirryn tuohon osuuteen. Noin. Ja sitten otan tästä pois. Tässä oli pari noita nippusiteitä ja sitten täällä on tässä on noita TC-kiinnikkeitä. Mä oon tähän ampunut pari. Tuolta ne pois näin ja tossa oli tettitiiviste. Sen pois tästä. Kaikki nämä talteet totta kai tarvitaan vielä myöhemmin varmaankin. Otan tosta sitten ja mä saan ton piuhan pois tällä, että otan tästä tuolta sen auki. Oli näin. Ja se mikä siinä oli, että mikä mullakin tässä monesti on ollut, on tullut myöskin palautta siitä, että miksi mä käytän N-kaapelia. Siis tässä vielä on muuten vielä yksi ruupi tuolla. Eli N-kaapeli 3 kertaa 1,5 N. Tossa ruskea, musta, harmaa on tässä, niin mä käytän sitä sen vuoksi näissä, kun semmoista kerran on. Ja eräs tosiasia oli, että ehkä mäkin joskus käyttänyt semmoista, että jos sulla on ykköskytkin jossakin päälle pois ja sulla ei ole N-kaapelia, niin ei semmoista mistään silloin haeta, vaan se kytketään silloin sillä lailla, että pysyvä sähkö ruskealla ja se ohjattu sähkö sitten sinisellä. Ja se pitää sitten teipata mustaksi. No, tosiasia on se, että miten moni siellä mahtaa niitä merkkailla tuolla jossakin sitten työmailla. Ei välttämättä kyllä ihan jokainen, koska se on taas sama homma. Se on taas semmonen homma, että ei siellä välttämättä sitten ole sitten olemassa semmoista, semmoisen hakeminen jostakin ole hirveä homma. Sitten tässä
tämmönen pieni milvauksen väänin tuolta. Mulla on tuolta vähän torksei. Se tonne. Noin, tämä pois. Sitten tämän tästä niin, no joo, se voi tossa purkaa jos haluaa. Mä pistän tästä kuitenkin tämän kannen tähän kiinni takaisin näin ja sitten niin. Tää muuten menee varmaan vaan tähän yksinpäin. Olisiko halunnut niin? Kyllä. Ja laitan tästä kuitenkin tämän ruuvit tästä kiinni, koska tästä voi tippua. Noin. Pistän tämän tästä suunnilleen näin. Ja sitten mä puran tosta keskuksesta sitten loput. Ja tuolta pois holkkitiivisteet. Ja sitten siellä on vielä tossa on vähän viuhaa. Nippusteet pois. Ja tässä on jousiliittimet näissä. Näitä jousiliittimellisiä totseja ei ole ollut ihan hirveän kauan. Ainakaan APP:llä. Ne nimittäin on ollut töitä ruuviliitoksella olevia. Niin mä itse kyllä sanoisin näin, että jos haluaisi varmistua siitä, että se kontakti on oikeasti niin kuin semmonen todella hyvä, niin laittaa sitten sen ruuviliitoksella olevan. Mutta jos tässä on nyt tehty näin, niin kyllä tämäkin valmistaja on sen testannut. Vähän niin kuin pakkokin. Että laittanut siihen kuormaa riittävästi ja katsonut, että se varmasti kestää se itse homma. Sitten tohon muuten pitää katsoa sun täältä vielä kiinni. Toi on nolla. Ja mikä se maajohto on toi. Tästä pois tämä. No, mä otan myös tämän tästä pois. Ja vaikka sitten vielä toikin, tosta on tämä joku toinen nolla, mikä tää oli. Sitten tosta tämä johto pois. Noin. Kaikki pätkät talteen. Niitä tarvitaan ehkä myöhemmin täällä. Koska mä puhuisinkin varmaan jo, että tätä hanketta mä teen tässä itekseen, niin mulla ei ole mitään semmoista niin sähkötukkua missään tässä lähellä, niin näitä kamoja haalin sitten siellä pikkuhiljaa. Noin. Nyt toi olisi tossa. Olisi näin. Kotsi alas. Ja otanpa sitten tästä vielä pois tuon 1020. Ja sehän lähti näin. Tämmönen. Ne lähtee pois aina näin. Tonne alle on tämmönen niinku vippujuttu täällä, niin tosta näin. Ja se lähtee pois täältä vaan. Eli näin, että tosta laitettiin tonne ruuvari. Ja sitten tästä vedettiin alas ja lähtee pois siinä. 1, 0, 2. Noin. Nyt tämä homma on tässä purettuna. Ehkä mä otan pois joskus tämän tästä ton kopan. Ja teen siihen varmaan sitten jonkun asennuksen joskus. Joku muu. Tässä muuten vielä toi hätäsessin tämä kyltti. Noniin, se lensi pois. Toinen. Noin. Se on tässä. Tämmönen homma. Ruuvi tonne. Hätäsessi tänne. Ja otan vielä pois tämän tästä, kun homma on tässä niinku valmis. Olisi sitten näin ja tämä purkuhomma olisi niinku tässä. Moro!